Joo, voi vittu, tuli taas dislike. Dislike tuli niin saatanasti. Miksi vitusta aina dislike? Ei ole reilu laittaa dislike, jos joku tekee vähän YouTube-video, koska tämä on niin kuin tosi vakavaa. Mä tein tätä niin kuin, että mä ajattelen, että mä ehkä 2 viikon päästä tienaan tällä koko mun omaisuuteni tällä YouTubella, niin älä vittu laita dislike. Dislike on niin kuin pahinta, mitä sä voit laittaa ikinä yhteenkään mihinkään YouTube-videoon, niin älä laita dislike. Joo. Tai jos laitat dislikeen, niin sen kun sä laitat, aina sama. Ei kiinnosta. Mähän tein näitä paskoja videoita, vaikka ei dislikeä tulisikaan. Niin silti jatkan. Ei ku. Miten tää meni? Joo, no. Ihan sama.